Ajaxen ei osu palloon. Sinkraven taistele. Aldevarel pistää pitkän pallon. Delikta vie pallon. Sie kaksi kappaloa nyt jokaisesta irtopallosta. 50-50 pallosta. Sistoako vielä roiskaisee pitkään. Jorette vastaa Delikteen ja me selvä näin Norille. Ei oo! Ei voi olla. Joka sitkeä vielä lisäajaa viimeisillä sekundeilla. Olipa kyllä aika hurja matsi. Hattu täpi jumo. Lukas Moura ja Hattu Teppu tänään. Amsterdamin areena on hiljentynyt ja veikkaisin, että aika lailla kaikki tämä kuningaspeli ystävät.